on se tääkin perhana yksi harrastus. Siinä kamera räpsii kuvia, kun tuolta pitäisi näkyä. Revon tuli ja nyt ei näy kyllä mitään, mutta jospa se sinne jottaisi aikaiseksi. Kylmää on loppuun 30 astetta taas ja täällä sitä vaan värjätellään. Hyvä näkö, jotta ei tässä näkyisi. Tuolla etelä, ei kun tuo idän puolella koittaa tehdä pilviä. Tuolla minun vielä näkyy tämmöistä kuutamoa melkein, tai eihän se vielä ole kuutamo. Katsotaan, saanko vaan kuuta näkyviä. Siellä se mollottaa. Tuolla noin oksiston takana. Joo. Täällä jatketaan harjoituksia. Siinä on Canonin EOS, ei mikä ei EOS, powershotti. Vähän ja sitten roska-autokin tulee tuolta jännittävästi. Tarkentakaapas sinne. Piippaa tuolla hirvittävät valot. Sinne niin, noin. Nyt ne tuli roskat viemään sitten meiltä. Viekää roskatkin. Joo, älkää ottako tämmösiä harrastuksia itsellenne. Ainakaan talviaikaa, kesäaikaa sitten. Sitten jotakin. Toivottavasti tulee hyviä kuvia. Mistäs tää nyt? Ei hankkeet käy, se meinaa toimii. Nää piti olla semmonen